Moni ei varmaan tiennyt, että brawlereiden nimet ei ole ihan samanlaisia joka ikisellä kielellä. Mulla on täällä nyt ranskalainen brawli auki, ja kattokaa mikä täällä on esim. Emtsetan nimi. Se on Elitsa, tommosella miukumaukulla. Joten ranskalaisilla ei ole mitään haju, kuka ihmee Emtseta. Kaikille tuttu Mr. P:kin on Monsieur M. Ja joku tuntee Pipin paremmin nimellä Billy. Kaikkien tuntema kasipitti saattaakin olla Arcade. Italialaiset käyttää Maxin koko nimeä, joka on Maxine. Mulle lempari nimenmuunnos on varmaan kuitenkin italialaisessa brawlissa, kun Spikein Vaippa Spike-nimi on Spike Kakkatus. Ranskankielinen Spikaka tulee myös ihan hyvänä kakkosena.